Näin on torstaiehto päättynyt ja lopulta 3-1 lukemiin. Samalla päättyy myös Ässien harjoitusottelukausia ensi viikolla, niin kuin Rusonenkin tuota sanoi, niin lauantaina 14. päivä syyskuuta starttaa Liiga Taival Ässien osalta, silloin HPK vastassa. Petter Tiivola, tervetuloa takaisin Purina. Hyvää syntymäpäivää, Peke! Kiitos, kiitos. Hieno nähdä äijääkin pitkästä aikaa. Kuuni myös. Hei, harjoitusottelut, ne on pelattu ensi viikolla tositoimi, niin Peke, harjoitusotteluiden perusteella, millä mieli? No ihan hyvin, että kyllä meidän peli parani tossa, mutta on siinä vielä parannettava vähän joka osa-alueella, mutta kyllä tässä oli aika monta harjoituspeliä kuitenkin, ja saadaan hyvä reeniviikko tuohon ensi viikolla, ja lauantai ollaan sitten valmiit. Hei, Pata rinnassa, tervetuloa takaisin. Minkälaiset on tunnelmat? No tosi hyvät, että on tää hieno pelaa aina täällä näin, ja sit varsinkin kun runkosarja alkaa, niin tosi makea fiilis tulla takaisin. Ensi viikolla tosiaan tosi peli käyntiin, 60 matsia painetaan runkosarjaa sinne ensi kevääseen saakka, niin alkavasta liigakaudesta, niin onks minkälaiset mietteet kokonaisuudessaan? No joo, tosi mielenkiintoista. Nyt on 16 joukkuetta ja 60 peliä, niin se on pitkä maratoni, niin pitää aloittaa hyvin, niin sit se on helpompi jatkaa niin oikealla tiellä. Et alku on tärkeä. Just näin. Kiitoksia. Ei muuta kuin ensi viikko. Kiitos.